tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu. No terve, terve. No joo. Mä oon täällä Seinäjoella Y-talon edestä vähän tässä odottelen asiakasta, että koska lähdetään takaisin päin Härmään ja odottelen soittoa tässä. Varmaan 3 tunnin odotus tässä ja pitää taas katsoa, että mitä kuin saa ajan kulumaan täällä. Täällä on tässä vähän kiva katsella tässä vähän TikTokia ja tässä vähän YouTubeakin tuossa ja sieltä katsella videoita, tässä aika kuluu mukavasti sinne ja katsella, onko taksiveskun tilaajia tullut lisää. No, sitä ei tiedä. Aika hiljaista tuntuu olevan nyt tällä hetkellä tuo tilaajamäärät, mutta toivotaan, että tästä pilkastuu. Mä oon ruvennut tekemään kryptovaluutta-osionkin tonne mun sivuille, että siinä vähän uutta maailmaa katsella muuta kuin euroja ja tutustua kryptovaluuttoihin. No joo, tässä tullaan nyt Liinamaan silta täällä Ylihärmässä. Näitä talvella kuvattu. Ei tossa videota tässä sillalla tossa aikoina ajatusti, niin sillalla sinkunkin kuvattiin täällä tämä video ja siellä näkyy, että on siellä vähän vettäkin näkyvissä tuolla joessa. Tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.